Ja rullailee maaliin aikaan 9.618, 157 kilometriä tunnissa, 60 jalkaa aikaan 1.096 ja 330 jalkaa aikaan 3.084 ja 660 jalkaa, eli puoleen väliin rataa veti Samsa 5.180. Ja auto näyttää olevan kunnossa, siinä jo seuraavia kilpailijoita radalla. Vasen rata Ville Haaka, joka vetäisi tuossa edellisellä kierroksella 7.689 eli ennätyksensä. Loppunopeus 284 kilometriä tunnissa ja toisella puolella Sokura 7.757 edellisellä kierroksella. Eli viikonlopun parasta menoa häneltäkin. Hyvin tasainen kaksikko tässä on taas viivalla. Kyllä tässä vasemman radan musta Hyundai Coupé, tuplaturkotettu, Chevy pikkulohko ja vetää pidemmän korren tässä.